Hiilidioksidipäästöihin vaikuttaa käytettävä teknologia, energialähteet sekä tuotantorakenne. Teollistumisvaiheessa tyypillisesti päästöt on nousseet ja sitten taas kun teknologinen kehitys on kasvanut ja on siirrytty enemmän, entistä enemmän palvelusektoreille, niin nämä päästöt ovat laskeneet. Toisaalta sitten taas kehitysmaiden päästöjen kasvu on vaikuttanut osaltaan talouskasvu ja osaltaan väestönkasvu. Myös tämmöinen niin kuin muuttoliike maalta kaupunkiin, niin se on kasvattanut näitä energiatarpeita. Joissakin kehitysmaissa on jo päästy semmoiseen tilanteeseen, että on tavallaan seurattu jo kehittyneiden maiden malli, eli tämä energiaintensiteetti on jo niin kuin pienentynyt.